Moi! Mä nyt teen tämän videopostauksen, kun mä oon luvannut sen teille tehdä aika kauankin. Niin mä en yhtään tiedä, mitä mä kerron teille, niin mä kerron teille vaan kaikkea turhaa. Vaikka mitä mä oon tehnyt nyt tässä. Tänään oli ihan normaali koulupäivä. Päästiin 2 ja sitten mä tulin suoraan koulusta kotiin. Sitten mä käytin koirat lenkillä ja nyt mä oon vaan datannut, kun mä lähden vielä joskus 7 tallille. Viime viikonloppuun mä en tehnyt mitään. Mä olin vaan kotona ja datasin ja nukuin. Mulla ei vaan ollut intoa tehdä yhtään mitään. Mä olin tosi laiskalla tuulella. Sitten silloin torstaina me oltiin Rinalla kaikki meidän luokan tytöt, kun meitä on vaan 6. Ja meillä oli tosi kivaa. Sitten keskiviikkona mä olin Tuijan kanssa kaupoilla. Ja mä ostin ihan ihanat kengät, ainakin mun mielestä. Mut sit mä mietin oikeasti, että ostaanko mä niitä vai en, koska ne oli niin kalliit. Mut kyllä mä sitten ostin, koska mä tarvin uusia kenkiä, mä oon etsinyt niin kauan. Noin, tällaiset. Ja sit näissä on tällainen söpö kultanauha tässä näin. Ne maksoi 85 € ja ne on Haloselta. Mut siihen meni sitten kaikki murhat ja nyt mä oon köyhä. Ja toivon, että nyt nuo kengät pysyy valkoisina, koska mulla on vähän taipumista liata mun kenkiä ja viime kengätkin hajosi, niihin tuli pohjaan reijät. Mä en tiedä nyt, mitä mä kerron teille. Mä oon huono tekee videopostauksia, sen takia mä en tee niitä kauheasti. Nyt mä tein. No ainakin Rina on tänään konstalla ollut, mutta se tulee sieltä nyt kotiin tänään. Sitten Mirsku meni ratsastaa ja Nina meni vaan kotiin. Ja niin. Ai niin, kiitti teille kaikille 35 lukijalle ihan sikana. Ehkä joskus määrä vielä kasvaa toivottavasti. Mutta kiitos silti teillekin. Ei mulla ollut tässä oikein muuta. Pitäkää hauska alkava viikko. Tuleva viikko. Moikka!